Mittalaitteet ovat olla valmiina ja siellä pojat tekee viimeisimmät tarkistukset, että vehkeet on sitten kunnossa. Ei muuta kuin raita pyörimään, laitetaan mittalaitteet sitten sitä myötä käyntiin. Antaa mennä vaan. Näin lähti tulemaan tukevasti niin kuin aina tästä autosta. 8,4 olisi hakuusassa. No siinä se kertaalle jo vilahti 8,5, 8,6 alkaa tarjoilemaan 8,7, 8,8 ja 10 pitkää sekuntia ja noin 149 lähdetään hivottelemaan. Hyvin läheltä liippasee. Riittääkö voima? 104,87, sehän oli siinä.